alkaa. Ole hyvä, Tanja. Joo, kiitoksia. Eli tänään mä esittelen meidän tätä Uponnut katedraali-hanketta. Eli en vielä esittele mitään uusia tuloksia, niin kuin ehkä otsikosta olisi voinut ehkä odottaa. Ja tosiaan tämä projekti on niin kuin Aalto-yliopiston arkkitehtuurin laitoksen projekti. Ja mutta koulutukseltani minä olen arkeologi, en ole arkkitehti, ja olen rakennusarkeologiaan suuntautunut arkeologi. Ja ihan tietenkin unelmaprojekti on kyseessä. Jos joku miettii tätä, mikä ihmeen uponnut katedraali, projektin päänimeä, niin meidän PI eli Principal Investigator Panu Savolainen on innokas pianisti. Ja hänellä oli tämmöinen, tai tunsi tämmöisen La Cathédrale engloutie, Claude Debussyn pianopreludi, eli tämä viittaa siihen pianopreludiin, ja tämmöisen bretagnelaisen perimätiedon mukaan tämmöisen Ysin-kaupungin mereen edustalle, tai Ysin-kaupunki olisi vajonnut mereen, ja niiden kirkonkellojen ääni saattaisi kuulostaa sitten tältä. Eli tämä nyt viittaa sinänsä tähän vähän tuomiokirkon tällaiseen unohtuneeseen tai unholaan painuneeseen historiaan, tämä uponnut katedraali. Ja hiukan tutkimushistoriaa tähän taustaksi. Eli edellisen kerran tuomiokirkkoa on tutkittu laajasti 100 vuotta sitten näiden restaurointitöiden yhteydessä Juhani Rinteen toimesta. Eli silloin tuomiokirkko sisältä ja sisäpinnoista nakutettiin seiniä tiilipaljaiksi ja valokuvattiin ja dokumentointiin, ja sitten siellä kaivettiin lattiat auki. Ja Juhani Rinne sitten siellä tutkija dokumentoi parhaansa mukaan, mutta valitettavasti nykymittapuulla mitattuna niin harmillisen puutteellinen dokumentaatio jäi sitten jäljelle, mutta hän julkaisi nuo tulokset tuossa Turun tuomiokirkko keskiaikana 1-3 opuksessansa. Ja sen jälkeen osa Rinteen tulkinnoista pitää yhä, mutta paljon on kumoutunut ja toisaalta on epävarmaakin ja jäänyt epäselväksi. Yksi tämmöinen kumoutunut voisi olla tämä 1229, jonka hän tulkitsi silloin, että silloin olisi siirretty Koroisista tänne nykyiselle tuomiokirkon paikalle silloin 1200-luvun alussa, mutta esimerkiksi nykyään se tulkinta on, että silloin siirryttiin tuolta Nousiaisista tuonne Koroisten niemelle vasta todennäköisesti. Tässä nyt yksi esimerkki näistä aika isoistakin käsitysmuutoksista. Ja sitten tuomiokirkko on myöhemmin tutkinut monikin arkeologia, historioitsija vuosien varrella. Ja ehkä konkreettisimmin Knut Raake ja tuossa 90-luvulla julkaisi useamman artikkelin. Mutta se on ihan mielenkiintoista, että tästä ei ole aikaisemmin tehty, että 2010-luvulla Åsa Ringbomin laastiajoitustyöryhmä teki ensimmäiset luonnontieteelliset ajoitukset tuomiokirkosta. Ja he käytti tätä kalkkilaastin radiohiiliajoitusmenetelmää, jolla saivat ihan sinne 1200-luvun lopullekin asti meneviä tuloksia, mutta myös aika haarukkaa nuoremmaksi. Mutta ei mennä siihen sen syvemmin. Mutta sitten 70-luvulla oli myös edellinen peruskorjaus, jolloin avattiin pintoja ja lattiaa, ja esimerkiksi siinä nykyisen tuomiokirkkomuseon alkupäästä avattiin lattioita tai rakenteita näkyviä. Niistä on hyvinkin mielenkiintoisia valokuvia olemassa, mutta sen ihmeempää uutta rakennusarkeologista tutkimusta tai dokumentointia, että sieltä on niitä valokuvia jäljellä. Ja tässä on nyt meidän hanke niin kuin pähkinänkuoressa, eli saimme Suomen Akatemian rahoituksen
Ja tosiaan johtajana on professori Panu Savolainen tässä. Ja kyseessä on 4-vuotinen tutkimushanke, josta meidän osa tutkijoista on nyt aloittanut työnsä. Ja osa sitten vastaava esimerkiksi ensi vuonna. Eli ollaan hiukan eri aikaan hommissa. Eli meillä on tässä mukana Turun yliopistosta dosentti Janne Harjula, jonka tarkoitus olisi tarkastella tarkemmin noita rakentamiseen liittyviä arkeologisia löytöjä. Ja sitten on hyvänen aika, nyt minulla soi puhelin. Dosentti Ulla Nordfors, jonka tarkoitus on käydä Sofia Paasikiven kanssa katsoa noita lattianalaisia kryptiä ja hautoja vähän tarkemmin. Ja sitten Katri Vuola on taidehistorian puolelta ja noita pyhimyspatsaita. Mä näytän sitten tarkemmin tuossa vähän niitä tutkimuskysymyksiä ja katsantokantoja. Ja sitten Turun yliopistosta on vielä Ilari Aalto, joka tutkii noita tiilentekijän merkkejä. Ja Jussi Kinnunen, joka on sitten vastaa tuosta 3D-dokumentoinnista. Ja tosiaan tämä projekti menee osittain päällekkäin tuon Tuomiokirkon tulevan remontin kanssa. Sinänsä emme liity remonttiin, mutta ollaan tietysti yhteistyössä sitten tarpeen ja mahdollisuuksien mukaan. Ja tässä on nyt meidän tutkimuskysymykset aika tälleen laveasti 5 kohtana. Eli yksi päätarkoitus on tutkia just tämän kirkon keskiaikaisia rakennusvaiheita, eli miten ja milloin, ja pohtia sitä, että mistä ne rakentajat tulivat ja mistä ehkä materiaaleja hankittiin tai tulivat, ja saada semmoinen kokonaisuuskäsitys siitä, että missä vaiheessa tai minkälaisissa vaiheissa Tuomiokirkon rakentaminen tapahtui. Ja sitten tämä on enemmän Panunheiniä, nämä kirjallisen lähdeaineiston tarkasteleminen, että miten voidaan muista kirkoista vetää sitten ehkä johtopäätöksiä myös tähän Tuomiokirkon rakentamisprosessin hahmottamiseen. Ja myöskin totta kai vertailla sitten muihin Pohjoismaihin tai Itämeren alueen piirin tuomiokirkkoihin. Ja sitten on tämä hautatutkimusnäkökulma myös, josta Ulla ja Sohvi vastaa. Ja sitten myöskin kirkkotaidetta on tarkoitus pohtia, että miten se suhtautuu keskiaikaisen kirkon hartauden harjoitusalueisiin. No niin, eli summa summarum uusi päivitetty kokonaiskuva Tuomiokirkon keskiaikaisesta rakennushistoriasta ja sitten yleiseurooppalaisista yhteyksistä ja kirkon esineistöstä ja pyhimyspatsaista myöskin mukaan lukien taide ja esineet. Ja tuossa nyt on tuossa vasemmalla alhaalla niin kuin tämmöinen summa summarum näistä rakennusvaiheista. Mulla oli alun perin 6 eri slaidia siitä, mutta tästä oikeastaan hahmottuu se peruskuva toivottavasti, että Tuomiokirkko pitää sisällään monta eriaikaista tuomiokirkkoa. Että se on vähän niin kuin se venäläinen puukko, jonka sisältä kuoriutuu aina uutta ja uutta. Mutta tässä jos hiukan katsotaan, niin tuossa on niin kuin oranssilla hahmotettu tämä alkuperäinen tai niin sanottu alkuperäinen tiilinen runkohuone, johon sitten jonka yhteydessä on ollut tällainen 5-sivuinen kuori. Ja sitten kirkkoa on laajennettu. Ja sitten siihen on rakennettu nämä asehuoneet ja torni. Ja sitten myöhemmin kirkkoa on laajennettu sitten tänne itään, tähän 8-sivuinen tällainen pitkänomainen kuori sivulaivoineen. Ja liikutaan tämän ydinkirkon osalta 1400-luvun alkuun mennessä, sanotaan nyt tässä vaiheessa näin. Voi olla aikaisempiakin vaiheita. Ja sitten yksi merkittävä, tai niin kuin näitä kirjallisia lähteitä liittyen Tuomiokirkon rakentamiseen on hyvin vähän, mutta yksi merkittävä on sellainen tieto 1460-luvulta, että Petrus Murator sai Tuomiokirkon holvien
korottamisesta palkkion. Eli se korottaminen basilikakirkoksi on tapahtunut siinä 1460-luvun tienoilla, eli keskilaiva on korkeampi kuin sivulaivat. Ja sitten me tiedetään tästä nykyisestä pääkuorista, eli tuosta kaikkien pyhien kappelista, joka se oli keskiaikaiselta nimeltään, että se valmistui siinä 1471 tienoilla. Todennäköisesti niin kuin yhden porukan tai yhdessä rakennusvaiheessa. Ja sitten niin kuin myöhemmin, siis keskiajan sen 1400-luvun loppupuolen, 1500-luvun alkuun mennessä, niin rakennettiin sitten näitä kappeleita sitten tähän rungon ympärille ja tornia korotettiin. Eli viimeiset vaiheet on sitten noin siniset tuossa. Joo. Ja projektin yhteistyökumppaneina tässä on listaus niistä. Eli tietenkin tässä on vähän erilaisia rooleja, eli tuomiokirkkoseurakunta ja niin kuin toimii tietenkin käytännössä hyvin paljon meidän yhteiskumppania kaiken näköisenä oven avauksina ja kokoelmakonsultoinneissa. Ja sitten on myöskin, meillä on ohjausryhmä, jossa on esimerkiksi Bergenin yliopistosta edustusta. Ja tuolla Luomuksen ajoituslaboratoriossa sitten aiotaan teettää tiilistä näitä ajoitusanalyysejä. Ja viimeisimpänä yhteistyökumppanina tässä on nyt tuo Wienin yliopisto, josta oli juuri viime viikolla meillä professori vierailulla. Eli häneltä me saatiin tuohon meidän 3D-mallinnukseen ja dokumentointiin avuksi tällainen matriisiohjelma, jota ei ole vielä julkaistu, että me testataan sitten myöskin tässä projektissa hänelle sitä, tai heille ensimmäinen kerta, kun sitä käytetään niin kuin rakennuksen tai vielä seisovan rakennuksen tutkimiseen, eikä niin kuin arkeologisten kerrosten tutkimiseen. Eli tuossa nyt sitten hiukan täskeittäin niin kuin nämä akatemian projektit menee, niin ensimmäisenä tässä vuorossa, mitä tänä vuonna ollaan tehty, niin tavoitteena on siis tehdä tällainen rakennustietomalli tuomiokirkosta, joka perustuu sitten laserkeilausdataan ja valokuva-aineistoihin. Ja sitten me ollaan tietenkin myöskin mitattu tuolla ullakolla ja kirkon ympäristössä, että saadaan sitten kaupungin koordinaatistoon tämä koko dokumentointi hässäkkä. Ja eniten ollaan tietenkin pyöritty tuolla ullakoilla justiinsa, koska siellä ne parhaiten on ne rakennusvaiheet oikeastaan nähtävissä. Ja sitten meidän on tarkoitus tähän malliin liittää GIS-tietokanta, johon me dokumentoidaan kaikki rakennusarkeologiset havainnot. Tuolta ullakolta, torneista ja sitten niin kuin juuri näiden eri rakennusvaiheiden ja etappien niin kuin määrittäminen dokumentoidaan sitten sinne. Ja tukena tässä käytetään tämmöistä osittain, ei kaikissa kohdissa, niin alkuaineanalysaattoria, PXRF-laitetta, jolla sitten testataan, että onko meidän havainnot ja katsotaan, että ylipäätään, että miten se toimii, että pystyykö sitä käyttämään niin kuin rakennusvaiheiden tai näiden eri yksiköiden määrittämisen tukena. Ja sitten meillä on myöskin tietenkin 20- ja 70-luvun nämä dokumentointiaineistot käytössä, eli siellä osittain nyt, kun me dokumentoitiin, niin esimerkiksi isot kaapit peittää seinätiloja, mutta ne on esimerkiksi ne on kuvattu silloin 20-luvulla tai sitten 70-luvulla, niin me pystytään niitä käyttämään sitten siinä mallissa myös hyödyksi. Ja tietenkin myös siinä analyysissä sitten, että hyvin paljon on niistä vanhoista valokuvista bongattu just jotakin oviaukkoja tai jotain yksityiskohtia, mitä ei nykyään pysty sitten enää näkemään siellä ihan paikan päällä. Ja tosiaan tavoitteena on tämmöinen Building Information Model,
joka on se 3D-malli, johon on yhdistetty tietokanta. Ja sitten meillä on vielä tämmöinen suhteellinen matriisi, jolla me havainnollistetaan niitä rakennusvaiheita sitten. Ja siinä on se hyvä puoli, että se keskustelee ton QGIS-ohjelman kanssa, että me nähdään sitten sieltä ne QGISista niin kuin, tietyt vaiheet, ja sitten me pystytään vertaamaan sitä siihen meidän matriisiin, jossa ne toisiaan seuraavat vaiheet on, niin kuin, miten ne on meidän mielestä järjestetty. Tämä paketti on niin kuin Jussi Kinnusen ja mun heiniä, tai pääasiassa Jussin, mutta siinä myös tiiviisti olen mukana. Ja tässä on nyt yksi esimerkki tästä tai kaksi esimerkkiä tästä ullakoiden tilanteesta esimerkiksi, että mitä siellä näkyy. Eli tässä vasemmalla on Sakariston ullakolta valokuva. Siinä näkyy oikealla tuo muuriosa, en tiedä näkyykö mun hiiri, on runkohuoneen pohjoisseinää, eli kirkkosalin alkuperäisen runkohuoneen pohjoisseinä, jota vasten on sitten rakennettu tämmöinen tornimainen poikkilaiva. Ja tässä alhaalla näkyy Sakariston yhden myöhemmän vaiheen muuria, joka menee myöskin tämän runkohuoneen päin. Ja tässä keskellä näkyy mahdollisesti yksi tämmöinen rakennusprojektin sisäinen etenemisetappi, että tästä on sitten vähän hiukan vaaleammalla tiilellä ehkä jatkettu sitten tänne oikealle päin. Ja sitten tässä oikeassa kuvassa on tilanne tuolta tornin, tässä oikealla on tornin pohjoisseinä, ja tämä on tosiaan siellä pohjoisen ullakkorivistön päällä on tämä tilanne näkyvissä. Eli tässä on vasemmalla näkyy vanhimman runkohuoneen päätykolmiota hiukan, ja sen päälle on sitten just tätä keskilaivan nostoa varten todennäköisesti muurattua tiiliosuutta. Ja tässä on sitten tuohon runkohuoneen tai tornin porraskäytävään liittyvä rakenne. Eli tämmöinen aikamoinen palapeli on kyseessä, ja just näitä eri rakennusvaiheita toisiaan seuraavia ja osittain tietenkin myöskin päällekkäisiä näin, niin sitten siellä havainnoidaan, dokumentoidaan ja kartoitetaan. Ja parhaiten just nämä täällä ullakolla näkyvissä, mutta toki sitten tutkitaan myöskin niin kuin kirkkosalin puolelta ja kirkon sisäpuolelta, mitä siellä on nähtävissä. Mutta siellä me ei niin kuin sinänsä laserkeilla, että sieltä me saatiin sitten seurakuntayhtymällä tätä remonttia varten, niin kuin myös tornistakin sitä laserkeilausaineistoa, mutta pystytään käyttämään sitten siinä mallin kokoamisessa. Ja sitten kun meillä on nämä suhteelliset rakennusvaiheet, toisiaan seuraavat rakennusvaiheet selvillä, niin sitten yritetään kiinnittää se absoluuttiseen kronologiaan. Eli Tuomiokirkon tapauksessa on hirvittävän vähän näitä kirjallisia lähteitä, jotka voidaan luotettavasti liittää. Että ne oli oikeastaan kaksi mainittua tuolta 1400-luvun lopusta. Joten meidän täytyy turvautua nyt sitten luonnontieteellisiin ajoitusmenetelmiin. Mutta niihinkin liittyy monia haasteita. Eli Tuomiokirkko on palannut 10 kertaa ainakin, ja viimeksi 1827 palossa, erityisesti torni hyvin voimakkaasti, mutta muutenkin holvien yläpuoliset osat, koska silloin oli kattoremontti käynnissä silloin 1827, ja tuli pääsi sen takia leviämään hyvin nopeasti myös sit muuten kirkkoon. Niin se tulipalo on ongelma, koska esimerkiksi tuossa OSL-menetelmässä, jossa tiilen sisältämistä kvartsihiukkasista ja niiden kvartsiin keräytyneestä taustasäteilystä, sinne kerääntyy sitä taustasäteilyä,
Ja sitten kun tiili poltetaan, niin se taustasäteily nollaantuu. Ja siitä pystytään sitten ajoittamaan se valmistusaika. Mutta jos siellä on tietenkin ollut tulipalo, niin sittenhän, tai siis se tiili on kuumentunut myöhemmin, niin sittenhän me ajoitettaisiin se tulipalo. Ja sama ongelma on oikeastaan tuosta tuon laastiajoituksen kanssa, ja joka perustuu tuohon radiaalihiiliajoitusmenetelmään, että siinä helposti sitten muiden virhelähteiden lisäksi niin ajoitetaan se tulipalo. Eli tästä täytyy olla hyvin tarkkana siitä, että mistä niitä näytteitä otetaan. Eli täytyy etsiä sieltä semmoisia palamattomia paikkoja, joita onneksi muutama on. Ja samaten toi dendrokronologinen eli puun vuosilustojen mittaamiseen perustuva menetelmä, se olisi se kaikista niin kuin, niin kuin paras ja ideaalisin, mutta just näiden tulipalojen takia niin siellä on hyvin vähän sitä aineistoa käytettävissä, että ihan muutamassa kohdassa ollaan havaittu hiljennyttä puuta, mutta siinä on taas sitten sen näytteen ottamisenkin ongelma, että niin kuin saattaa olla hyvin vaikeassa paikassa, tai sitten ei oikeasti tiedetä, että mitä rakennetta sillä ajoitettaisiin. Mutta nämä on vielä toisaalta myöskin selvitysten alla, että tässä nyt vielä kartoitetaan niitä ajoitusnäytepaikkoja vielä muutenkin. Mutta sitten me ajoitetaan myös tuolta rakennefragmenttikokoelmasta, eli kun Juhani Rinne 20-luvulla keräsi sieltä kaivauksista näitä tiilinäytteitä, niin toivotaan, että sieltä olisi kerätty semmoisia palamattomia, mutta kontekstitiedot valitettavasti ei ole kauhean hyviä, että sieltäkään ei kauhean montaa näytettä kannata todennäköisesti ajoittaa. Tämä on nyt sitten projektissa mun kontolla nämä hommat. Tuossa oikealla ylhäällä on kuva, miten mä sen nyt selitän, nykyisen pääkuorin muurin sisäiset porraskäytävä, jossa näkyy myös tämän 8-sivuisen kuorin seinää. Eli sieltä me saadaan niin kuin 2 eri rakennusvaiheesta, jos vaan se ei ole kuumentunut liikaa, niin ajoitusnäytteitä. Eli tuossa on ollut siinä seinässä on ollut tuommoista hienoa tummilla tiilillä tehtyä koristelua. Ja sitten tässä on nyt ihan esimerkki, mikä se meidän lopputuotos tai yksi niistä lopputuotoksista voisi olla. Eli tämmöinen värjätty malli, mistä niin kuin eri rakennusvaiheet sitten niitä voi tarkastella. Mutta tämä nyt ei ole se, tämä nyt on yksi mahdollinen tuotos sitten. Ja tarkoitus on, että se tietokanta ja ne mallit niin kuin, pyritään niin kuin, säilyttämään, että ne on myös sitten tulevien polvienkin käytettävissä, että ne ei sitten häviäisi mihinkään avaruuteen. Ja sitten yksi tutkimuskysymys tässä on nämä tiilentekijöiden merkit, jota Ilari Aalto väitöskirjassaan tutkii. Hän on käynyt noita seurakuntakirkkoja läpi, mutta täällä Tuomiokirkossa kanssa ne on aika näkyviä ja tunnettuja ne nykyisen pääkuorin ulkoseinässä olevat merkit. Tuossa on nyt yksi avainmerkki. Eli hän tutkii sitten niitä ja miten mahdollisesti niitä sitten ylipäätään sitä merkkimaailmaa, mutta myös sitä, että voiko sitä käyttää sitten tässä rakennusprosessin ja sitten Tuomiokirkon niin kuin eri vaiheiden ajoituksessakin. Ja yksi tavoite on myös, jota sitten Jussi Kinnunen hoitaa, niin tehdä sitten maatutkausta kirkon ympäristössä ja kirkon sisällä, jotta voitaisiin niin kuin tunnistaa ehkä sieltä aikaisemmin havaitsemattomia rakenteita ja sitten mahdollisesti tuottaa pohjatietoa niin kuin tuleviin kaivauksiin, mutta niitä ei nyt tässä projektissa ole tarkoitus
tehdä niitä kaivauksia. Ja Harjula Janne ja minä katsotaan sitten näitä rakentamiseen ja rakennuksiin liittyvää esineistöä tarkemmin. Ja Panu Savolaisen ja Ilari Aallonheiniä tässä projektissa on nyt sitten näiden tuomiokirkkoa koskevien kirjallisten lähteiden ainekirjeiden analysointi ja vertaaminen sitten näihin rakennusarkeologisiin tuloksiin, että onko niillä yhteyttä. Ja sitten vertailee myöskin Itämeren piirin suurempiin kirkkoihin, että yksi on tietysti toi Strängnäs ja sitten yksi sinällään niin kuin rakennusarkeologisestikin on tuo Uppsalan tuomiokirkko. Ja Tallinnan Pyhän Olavin kirkon rakennustilit on säilyneet ja Panun on tarkoitus sitten niin kuin peilata niitä, että miten niitä voisi sitten verrata tai rinnastaa sitten tuohon Turun tuomiokirkon rakentamiseen. Ja siellä on tämmöinen mahdollinen yhteys, että sieltä saattaisi olla niin kuin tekijöitä tullut myöskin tänne. Ja sitten Ulla Nordfors ja Sofia Paasikivi tosiaan paneutuu näihin kryptahautauksiin ja arkkujen analyysiin. He aloittaa sitten noin vuoden päästä tässä hankkeessa. Eli tavoitteena olisi näiden kryptahautausten arkeologinen dokumentointi ja sitten he tutkivat myöskin arkkuja ja niiden yksityiskohtia. Ja sitten myöskin hieman tämmöistä suojelunäkökulmaa tänne, että miten missä tilassa ne nykyään siellä on ja uhkaako niitä joku sitten niiden säilyvyyttä. Ja arkkuja on myös tarkoitus niiden alkuainekoostumusta analysoida ja sitten jäljittää sitä, että mistä ne metallit on peräisin. Ja Katri Vuola, hän analysoi Kristuksen ruumisveistosta taidehistoriallisesti ja sitten tietenkin luonnontieteellisin analyysein. Sieltä puuttuu L. Ja tutkii värejä ja näitä puumateriaaleja. Ja tietenkin vertailee sitten vähän laajemmin tätä patsasta. Ja ylipäätään tätä veistoksen osuutta sitten niin kuin kirkon tässä kokonaisessa pyhimyskuvaohjelmassa. Ja sitten lisäksi hän tekee tämmöistä kokoelmahistoriallista tutkimusta, että siellä on ja niin kuin vähän, että mitkä patsaat olivat missäkin ja milloinkin. Vähän epämääräisesti sanottu, mutta vähän tämmöistä kokoelmahistoriallista tutkimusta. Ja hanke viestii totta kai toiminnastaan. Pidetään esitelmiä ja yleisötilaisuuksia. Ja meillä on tämmöinen Uponut katedraali-blogi tuolla Aallon sivustolla, että sieltä voi meidän tarkoitus sinne kerran kuukaudessa päivittää. Ja ollaan tähän mennessä onnistuttukin päivittämään. Ja kerrotaan siellä vähän projektin eri etenemisestä ja mitä kaikkea jännää ollaan löydetty. Ja tavoitteena on myöskin sitten tietenkin tieteellisen julkaisun lisäksi niin yleistajuinen kirja. Ja miten sitten nämä 3D-mallit on sitten pyöritettävissä, niin se pitää sitten vielä kans ratkaista, mutta se on tietenkin yksi kans viestinnän väline. Joo, ja sitten mä ajattelin tähän loppuun ottaa tämmöisen pienen kurkistuksen ihan mielenkiintoiseen hauskaan löytöön, mikä tuossa tehtiin muutama kuukausi sitten. Et me oltiin tämä nyt oli maaliskuuta suurin piirtein, oltiin pyöritty siellä jonkin aikaa pohjoisella ullakolla siellä kappelirivistön päällä. Eli tässä ollaan nyt sitten, no itse asiassa mä näytin vähän tätä kohtaakin jo, mutta hiukan alempaa. Eli tässä on vasemmassa kuvassa ja sen oikealla tuo kivimuuraus on tornin pohjoisseinää ja sitten tässä on porraskäytävään liittyvää rakennetta vasemmalla tämä ja sen alapuolella täällä on tornin pohjoisseinässä tämmöinen aukko
Ja mä olin monta viikkoa jo katsellut, että jaha, siellä on tuommoinen tiili, jaha, ja mikäs putkenpätkä tuossa on. Että kun siinä meni lähellä jotain moderneja johtoja, mä ajattelin, että onko sinne niin kuin työmiehet jättänyt jotain. Ja sitten yksi iltapäivä päätin sinne sitten tikapuilla kiivetä katsomaan, että mitä siellä oikein on. Ja yllätys, yllätys. Aha, oho, mä olin tehnyt tämmöisen. Sieltä löytyikin keskiaikaista, se putken pätkä tai kappale osoittautuikin sitten keskiaikaiseksi harmaasavikeramiikaksi. Ja sitten siitä irtomaassa tuossa, saanko mä nyt sen takaisin, tuossa oikealla, niin oli heti palamattomia eläinen luita näkyvissä. Ja sitten osteologille Anne-Mari Liiralle niitä näytettiin. Ne ei ollut mitään linnunluita, vaan eri nisäkkäistä. Siinä oli sikaa ja mitä muuta siinä olikaan. Ja tosiaan sitten tätä keramiikkaa näytettiin Aki Piilmannille ja sitten tuolla Tallinnan yliopiston tutkija Erkki Russo sattui olemaan silloin kaupungissa. Ja todettiin, että tämä oli harmaasavikeramiikka astia, tosi iso pala sellainen 1400-luvun toiselta puoliskolta. Ehkä 1500-luvun alussakin vielä, mutta pääasiassa 1400-luvun toiselta puoliskolta. Ja nyt tästä just sitten me päätettiin, että tähän täytyy tutkia, että mikä tämä on tämä, mä nyt sinne, että tämä aukko ylipäätänsä, eli se näyttäisi siltä, että tuolla perällä on kulttuurikerrosta, semmoista vähän nokista, joka olisi varissut sitten tähän aukon suulle. Ja ylipäätään, että miksi siellä muurin sisässä olisi tällaista kulttuurikerrosta. Et tällä hetkellä niin kun ajatellaan, että ehkä kyseessä voisi olla rakennuskätkö. Eli johonkin, että jos ne luut olisi sinne esimerkiksi tässä astiassa piilotettu ja laitettu sitten uskomustarkoituksissa, tai sitten voi olla, että tässä tornissa jossakin vaiheessa on asuttu, ja tämä olisi niin kuin asumisen tai elämisen jälkiä, eli jätettä sitten olisi dumpattu jotenkin sinne rakenteen sisään. Mutta tässä on nyt täytyy vielä sanoa, että tutkimukset ovat vielä hyvin paljon kesken, eli me ei nyt tiedetä oikein, että mitä tuolla sisällä on. Ja tässä vieressä on vielä pari aukkoa, jotka on tehty myöhemmin kylläkin, niin että pitäisi päästä kurkkaamaan niiden sisään, ja että mikä tämän aukon se perimmäinen käyttötarkoitus on ollut. Semmoisia selvittää näitä rakenteiden suhteen ja sitten myöskin tämä, että miten tämä kulttuurikerros nyt sit, mihin se nyt oikeastaan liittyy. Eli sikäli tämä tornin rakentaminen on tehty tai aloitettu niin kuin luultavasti 1420-luvulla tai siinä 1400-luvun alussa, ja sinänsä tuo keramiikan ajoitus niin kuin sopii siihen käyttöaikaan. Mutta tosiaankin arvotus on nyt, että miten tuo on sinne päätynyt. Ja niin, siihen asumiseen viittaisi myös se, että sieltä tornista on polvien yläpuolella on havaittu tulisia joskus aikoinaan, mutta mä en ole nyt niin kuin vielä saanut käsiini mitään piirrosta tai karttaa, missä sellainen olisi dokumentoitu, mutta sellainen ilmeisesti siellä sit jossain vaiheessa on voinut, että siellä on periaatteessa voitu asua ja että se voisi olla sitten noin luut ja keramiikka sitten sen toiminnan tulosta. Mutta se jää nähtäväksi. Meillä on nyt tutkimuslupahakemus sisässä museovirastoon ja toivotaan, että sitten kesän jälkeen päästään sitten tänne tutkimaan, että mistä on kysymys tarkemmin. Noin. Jep, kiitoksia. Mä laitan tän nyt varmaan. Noin. Kiitos paljon, Tania. Sieltä tulee paljon uploadeja. Löytyykö tämän hankkeen aikana tämä tieto, että siellä on mahdollisesti ollut asunto, vai oliko se aikaisemminkin tieto? Juu, se oli aikaisempi tieto jo. Markus Hiekkanen tuossa Kivikirkkokirjassa mainitsee sen tulisia, mutta mä en ole niin kuin vielä sitä tarkemmin niin kuin sitten pystynyt jäljittämään.
aika jännä aikansa työasunto mahdollisesti.